Moro! Nyt mä haluan jakaa sulle ilmaiseksi mun parhaan idean, että miten mä oon voinut parantua jostain tosi hankalista taudeista, niin ei sillä, että silloin kun mulla on hirveästi energiaa ja tahdonvoimaa, niin mä syön ja laitan itselleni jotain hyvää ruokaa ja ostan kesäkurpitsaa, vaikka tekisi mieli karkkia, vaan nimenomaan just sillä, että mitä ikinä mun tekee mieli, mä voin toteuttaa sen. Mä voin toteuttaa itteeni. Mun keho saa tehdä, mitä se todella haluaa tehdä, mutta mä suuntaan sen hyvään. Ja mun ei tarvitse tehdä uuden vuoden lupauksia. Muuta kuin, että mä pidän kivaa tässä hetkessä edelleenkin, mutta mä en täytä sitä mun mielihalua jollain, mikä tekee mulle pahaa, vai jollain, mikä tekee mulle hyvää. Me mennään nyt tänään tonne kauppaan, me otetaan karkki, sipsi, jäätelö, ja me näytetään sulle, minkä takia ne ei ole mulle enää yhtään mikään ongelma, ei ollenkaan. Ja miksi niitä ei tarvi olla enää sullekaan. Minkä takia sun ei tarvitse tehdä uuden vuoden lupausta tänä vuonna, vaan sä voit tehdä just sen, mitä sä haluat tehdä, mitä sun keho haluaa tehdä tässä hetkessä, niin että sun olotila on hyvä vielä huomennakin. Lähdetään tonne. Me halutaan antaa sulle ne helpot pikkumuutokset, jotka palkitsee heti eikä vaadi mitään. Totta kai sitten, jos on motivaatio ja jos terveys ja ravinto on just sun juttu ja sä oot niinku foodia ja slow food tyyppiä, mitä ikinä, niin silloinhan sä voit panostaa myös enemmän ja sä voit käyttää tahdonvoimaa, jos sä haluat olla huippukunnossa. Mutta nämä on ne asiat, mitkä sun kannattaa joka tapauksessa tehdä, koska ne ei vaadi mitään ja ne antaa niin paljon, kun sä vaan löydät ne. Ai vitsi, kun tekisi niin paljon mieli näitä karkkeja. Onko mun ihan pakko ostaa tää? Mun ei yhtään tekisi mieli tätä, mutta kun mä tiedän, että tää olisi terveellistä, mutta kun näitä mun tekisi mieli. Mutta oikeesti, jos mietitään, mitä tapahtuu oman äänen kuulemiselle, jos toimii koko ajan sitä vastaan. Että onko oikeesti ainoa keino voittaa elämässä se, että mä toimin mun luonnon vastaisesti, koska mun luonto ei yhtään halua tätä nyt. Ja se niin haluaisi tuon vitsi ihana jonkun boogie-aakkoset. Mitä mä teen? Ja nyt me ratkaistaan se. Tapojen muuttaminen on tosi vaikeeta. Ne tavat, mitä sulla jo on, niin ei lähdetäkään muuttamaan niitä, vaan hyödynnetään ne hyvää. Tää on oikeasti semmonen idea, mikä on auttanut niin monia ja tää on niin simppeliä. Ja nyt me näytetään se sulle. Ihan kohta. Tää pitäisi opettaa koulussa. Tekemään sellaisia valintoja, mistä sä tykkäät, mistä sun keho tykkää, mitkä on hyviä sekä tässä hetkessä että myös vartin päästä ja vielä huomennakin. Se on se kaiken pointti. Sä et ole nähnyt tätä mainostettavan missään, mutta nyt sä näet. Tehdään sun keholle parempia valintoja, joista se tykkää enemmän, mutta ne sopii kuitenkin siihen samaan mielihaluun. Nyt me ollaan Prode-hyllyllä. Täältä saa tämmöisiä karkkeja, mitkä ei ole tietenkään vielä mitään maailman parasta tuore superruokaa, mutta ne ei heitä verensokeria läheskään samalla tavalla. Tosi simppeli, helppo muutos, mikä on niin helppo tehdä, ja sit sulla on vaan parempi olo sen jälkeen. Jatketaan matkaa. Voit saada nautinnon ja hyvän olon samaan. Ei tarvikaan olla superihminen. Jokainen voi tosi helposti tehdä tämmöisiä helppoja askeleita parempaan suuntaan. Jos me oltaisiin korvattu karkki kesäkurpitsalla, niin olisi tullut kiukku ja itku ja harmi. Silloin kun sun keho haluaa karkkiin, niin se ei halua kesäkurpitsaa, mutta se haluaa todennäköisesti jotain makeeta, se saattaa haluta jotain rasvasta. Mä teen joskus silleen, että mä otan tän ja tän, kaadan tästä tohon, siinä on mun karkki. Totta kai jos mä tarviin vaan jotain nopeata ja siistiä, niin sit mä otan sen paremman patukan tai sen jonkun paremman vastaavan. Mutta tää on niin helppo. Ne paremmat vaihtoehdot, ne ei vaan löydy niistä karkkimainoksista, se on se ainoa ongelma. Mutta näin me löydetään ne yhdessä. Ja varsinkin siellä kurssilla me käydään nämä ihan kaikki läpi. Että kannattaa tulla tsekkaan sinne, jos haluat lisää. Mutta me käydään pari tosi hyvää ideaa vielä tässä läpi. Niin me voidaan jatkaa tästä tohon jätskihyllylle. Ai, kun nyt tekisi niin mieli jätskiä. Mutta kun mä tiedän, että sitten mun verensokeri lähtee heittelemään ja mun ravinnevarasto tyhjenee ja se vaan pahentaa kaikkia niitä ongelmia ja mä en tuu tästä oikeasti kylläiseksi ja sit mun tekee mieli vaan lisää pian taas jotain herkkuja. Et mitä me voidaan tehdä tällaisessa tilanteessa, kun niin tekisi mieli, mutta kun ei saisi ja mitä mä teen? Auttakaa mua. Ei hätää, nyt lähdetään ratkaisemaan tää tilanne.
Ja sieltä löytyi kotimainen luomujäätelö. Ei ole välttämättä edelleenkään maailman paras, mutta just että kun se on jo parempaa laatua, siinä on jo enemmän ravinteita, niin sitten se tuut vähemmästä täyteen ja ei tule niin huono olo, ei lähde niin paljon heittelee verensokeri, koska siinä on enemmän niitä ravinteita. Niin hirveän helppo ratkaisu. Totta kai jos kaveri on pyytänyt sua hakemaan nimenomaan suklaatuutin, niin sit sä haet sille suklaatuutin, ei siinä mitään. Mutta se, että sä tulet tietoiseksi, että täällä on tää luomujätekin, täällä on parempia valintoja, niin johonkin tilanteeseen se voi sopia. Ja sitten jos on vähän enemmän vielä aikaa, niin me voidaan näyttää vielä semmoinen toinen kikka sulle, millä sä saat niin hyvän jäätelön, että sitä voi oikeasti syödä tosi mielellään. Jos sulla on vielä enemmän aikaa, niin sit voidaan tehdä semmonen jätski, mikä on kans kuitenkin aika helppo ja nopea, mutta se oikeasti on jo terveellinen, se oikeasti jo ravitsee sua, on oikeasti hyvä. Laitetaan ekana lautaselle mustikoita, siinä se on se kylmyys, mikä jätskissä kuuluu totta kai olla. Ja sit siihen päälle, koska jätskihän koostuu ihanasta kermasta, niin pistetään vaikka kookoskermaa, kookosmaitoa siihen päälle. Ja sitten totta kai jätski on makeeta, niin hunajaa maun mukaan. Se auttaa noita sulamaan ja itse asiassa tämä rasva auttaa näitä polyfenoleita imeytyyn paremmin ja niin edelleen. Me saadaan ihan superterveellinen herkku ja sen jälkeen sun ei tee enää mieli mitään näistä jätskeistä. Mun ei tee mieli edes tota jymyä, mitä tuossa oli, sori vaan, koska mä oon tottunut tähän settiin. Tämä on se, miten me voidaan oikeasti tosi helposti parantaa niin kuin kaikkea, mitä me syödään, kaikkea, mitä me tehdään. Ja kurssilla me käydään kaikki nämä loputkin läpi. Että nähdään viimeistään siellä. Ja mä lähden tekemään itselleni jätskiä. Ai, kun tekis niin mieli sipsiä. Mitä mä teen? Keho haluu yhtä, mieli haluu toista. Kumpi on oikeassa? Ei hätää. Lähdetään ratkaisemaan tääkin ongelma. Tässä on kaikenlaista tämmöistä valikoimaa, niissä on aika samat aineet, aika huonot. Ja sitten täällä on yksi tällainen, mistä löytyy kaikki näitä ihan niin eri värisiä juureksia ja muutenkin paremmat raaka-aineet. Otetaan tää. No, mutta sitten entäs se hinta? Että tää on kilohinnalta ihan vähän korkeampi kuin nämä muut. Ja niinku grammahinnalta, kalorihinnalta, joo. Mutta sitten jos sä otat tän, niin sä huomaat, että sä tuut vähemmästä täyteen, koska siinä on enemmän ravinteita. Ja sitten tosiaan, jos laskee sitä hintaa per ravinne, niin sitten tää on itse asiassa edullisin näistä. Eli tääkin on sellainen, että mä vien ihmisiä paljon kauppoihin ja ei kukaan löydä tätä, vaikka se on tossa. Mutta kaikki nämä ratkaisut löytyy täältä jo. Mutta sitten edelleen, jos meillä on enemmän aikaa ja halutaan säätää vähän enemmän ja halutaan jotain niin kuin vielä paljon paremman makusta ja terveellisempää kuin tää, niin sitten mulla on pari ideaa teille. Mennään kohta näyttää ne. Okei, eli nyt mun tekee mieli sitä suolasta ja rasvasta sipsiä, niin voisiko se olla vaikka tämmönen laadukas juusto? Siinä on ne samat elementit hyvin pitkälti. Ja totta kai siinä Supermarket Survival-kurssilla me käydään vielä tarkemmin läpi, että mistä sä oikeasti löydät ja tunnistat hyvän juuston, niin kuin kaikessa muussakin, että miten sä löydät sen hyvän valinnan. Mutta että esimerkiksi tässä on paljon hyviä vaihtoehtoja. Tää on tämmönen vuohen gouda, ihan suht edullinenkin ja tosi kiva. Mutta totta kai me ymmärretään se, että jos sen pitää just siinä tilanteessa olla sipsi, niin sitten se on se sipsi tietenkin. Että kyse ei ole niinkään siitä, että pitäisi syödä hyvin tai että ravintotiede sanoo sitä tai Olli sanoo tätä. Ei kannata mennä sen perusteella. Kyse on sun elämästä, sun haluista, sun elämän tilanteista. Ja kaikkien näiden valintojen ja ideoiden tarkoitus on vain ja ainoastaan palvella niitä sun elämän tilanteita, sun flowta, sitä mikä vaan niin kuin sopii siihen hyvin. Ehkä kuitenkin monissa tapauksissa me löydetään yhdessä sellaisia vaihtoehtoja, mitkä kuitenkin sopii siihen sun elämään ja tilanteisiin paljon paremmin kuin ne TV:stä tutut. Et se on se pointti, että me vaan niin kuin avataan silmät kaikille sille paremmalle ja herkullisemmalle, mitä täällä on ihan kaikkeen ja ihan joka tilanteeseen. Sitten on yksi ihan killeri bile-resepti, mihin sun kaikki frienditkin rakastuu, mikä perustuu tähän, eli bataattiin ja muutamaan muuhun ainesosaan. Aika usein terveysvalistus ja kaikki perustuu siihen, että meidän pitäisi syödä juttuja, mitkä ei ole kivoja. Tai ainakin meidän pitäisi muuttaa meidän tapoja. Mutta mitä jos sä voit syödä parhaanmakuisia sipsiä ikinä, tarjota niitä kavereillekin, ja se on sitä terveysruokaa, niin se on sitä, mitä me halutaan tällä kurssilla tarjota. Me käydään sekin resepti siellä tarkemmin läpi. Ennen onni, menestys, hyvinvointi, kaikki perustuu lykättyyn tarpeen tyydytykseen, eli siihen, että mä nyt en syö sitä, mitä mä haluaisin, jotta olisi myöhemmin parempi olo. Tai mä teen nyt sen, mitä mä en haluaisi tehdä, jotta mä saisin myöhemmin siitä jonkun palkinnon. Nyt ja jatkossa se perustuu siihen, että me löydetään se ilo, joka on kohdistettu hyvään, se halu, joka on kohdistettu laatuun ja se nautinto, joka rakastaa sua takas.